No nyt olisi konepelli maalausurakka seuraavaksi luvassa. Eli tää tulee nyt punaiseksi. Mä tuonkin maalaan samalla punaiseksi. Ainakin nyt alkuun. Niin. Tää on pikkasen tosta jo hiomaa. Mä hion tai jollain hionalla paperilla vaan ja en mä jaksa varmaan alkaa pakkeloimaan edes tai mitään. Ja kunhan sitten nyt tulee punainen vaan nyt, niin mä teen tän kesällä sitten joskus paremmin, kun on paremmin aikaa. Niin. Tää on vaan niin ruman näköinen, kun on eri värinen tää konepelti. En mä tähän mitään pohjatöitä nyt jaksa tehdä. Maalia vaan niskaan. Mä hion tän nyt jollain hienolla paperilla. Tässä olisi 1200, niin mä nyt koto, että mitä näyttää, kun mä tällä vetäisin tän konepelli ekaa. Ja jos näyttää huonolta, niin sitten mä vedän sillä vähän karkeammalle. Katsotaan nyt, että miten pahan jälkiä täällä on. Täällä on naarmuja aika paljon ja kaiken näköistä muutakin. Niin varmaan joutuu vetämään tän kyllä karkeammallakin, että se on hyvä. Mutta juu, katsotaan. No niin, nyt olisi konepelti hiottu. Mä käytin sitä 1200 hiomapaperia ekaa ja sitten nämä pahimmat kohdat vedin vielä 400, kun tässä oli niin syviä naarmuja. Jos ei kohis, niin mä nyt pistin tuohon vähän spraypakkeliakin niihin pahimpiin kohtiin. Ja nyt se alkaa olla aika hyvän näköinen jo. Sitten mä vedin tuon sauman tosta scoopista vielä uudemman kerran, että se ei ole niin epätasainen enää. Multibond Rapidilla. Ehkä huomenna olisi tarkoitus maata tämä. Mä hion tän vielä kerran ja nämä kohdat mä hion tästä ja no, sitten mä maalaan en mä tähän varmaan mitään pohjamaalia ole laittamassa. Kun mä teen tän kesällä luultavasti uudestaan sitten kunnolle. Ja huomenna sitä paitsi vähän 5 lämmintä ja yöllä tulee olla pakkasta ja mulla ei ole mitään tilaa muuta kuin tämä tässä näin. Niin on niin iso tuo konepelti, niin ei mahdu minnekään sisälle. Tai lämpöiseen ainakaan. Niin tässä vaan pitää maata tämä. Eipä tässä kyllä järkeä ole oikeastaan, mutta tuleepahan punaiseksi ainakin sitten. Jatketaan huomenissa. Kyllä, tämä tästä. Täällä piti olla 2 lämmintä tähän kelloaikaan. Mutta täällä onkin 2 pakkasta. Eli mä pistin tänne rakennuslämmittimen lämmittää tuota konepeltiä. Niin onnistuu tää maalauskin näin pakkasella ihan hyvin. Eli tuo pelti lämpisi ihan mukavasti. Ei pitäisi olla kuivamisen kanssa ainakaan ongelmaa. Tässä on nyt pari kierrosta ja vielä 1 kerros pitää ainakin laittaa, kun on tuo värieroa noin paljon. Mutta ihan hyvältähän tää näyttää. Piiltämän maailmaa maalaan niin kuin aina, kun tätä väriä ei saa tai motonetista kyllä sais, mutta se on väärän väristä. Tämmöstä. Parannusmaali. Vähän tossa keskellä on epätasaisuutta, mutta pitää katsoa, jos sitä jaksas hioa vielä pikkasen. Ja mun mielestä tää on ihan hyvän näköinen kyllä. Joo, jatketaan.
No joo, siinä se olisi. Tässä keskellä on tommonen ärsyttävä lommo, mutta ehkä siihen tulee vaan joku teippaus sitten. Joo, tämmöstä sitä nyt tuli. Ihan hyvin onnistu. Roskia siellä on ihan tarpeeksi, mutta se nyt ei haittaa. Ihan näppärän näköinen. Ja just oikein värinenkin. Niillä Motonetin mailla tulee liian vaaleanpunainen, niin tämä on justi oikein sävyn. Mutta vähän haalistuu tämä puntopunainen vähän niinku vaaleanpunaiseksi, niin ne on varmaan ottanut huomioon sen siellä sitten. Mutta näissä Piltomaaleissa tämä on justiin sen värinen, mitä tää on ollut uutena tää auto. Niin se on paremman näköinen. Se sopii paremmin tähän. Mä ennen sillä Motonetin mailla maalasin, niin on kyllä huomattava ero siinä sävyissä. Ja katsotaan seuraavaksi, mitä tää näyttää valmiina. Joo, semmonen sitä tuli. On se nyt paremman näköinen kuin mikä se oli aikaisemmin. Keskellä on tommonen, en näkyykö se kai helposti, mutta siinä keskellä on pieni lommo, mutta siihen varmaan tulee joku teippaus jossain vaiheessa, niin ei ole niin merkitystä. Justi oikein värinen se on. Ihan hyvän näköinen on autokin nyt kyllä omasta miestä. Juu, semmoista nyt tällä kertaa. Kehtaa nyt vaivata taas hyvinkin, kun on oikein värinen konepelti. Morjens.